Tässäpä mielenkiintoinen vaihtoehto valtamerkeille älytreenereissä, nimittäin Cycplusan T3. Varsin suorituskykyinen laite hintaansa nähden. Katsotaan tänään, minkälainen laite se on ominaisuuksiltaan, minkälainen se on käyttöön ottaa ja käyttää. Niin, morjesta. Cycplusa on tunnetumpi noista minipumpuistaan, mutta tekee myöskin muun muassa pyörän mittareita ja älytreenereitä, ja tässä on se heidän uusin treenerimallinsa T3. Ja tämä video onkin tehty kaupallisena yhteistyönä Cycplusan kanssa. Laitteen käyttöönotto on varsin suoraviivainen prosessi, eli tuossa paketissa tulee ensinnäkin alusmatto. Sitten kun sitä treeneriä ottaa sieltä, niin huomaa, että painava vauhtipyörä on mukana ja jämerä laite, 20 kiloa siis painaa, mutta tuo kantokahva kyllä auttaa sitten siirtelyssä. Eli käyttöön otettaessa tehdään vaan se, että taitetaan nuo jalat levälleen, varmistetaan, että ne menee lukkoonsa ja säädetään tarvittaessa vaaka suoraan. Treenerissä on valmiina kiinni läpiakseli sovite 12 millin akselille, joko 142 tai 148 leveälle navalle, eli toi vaan käännetään toisinpäin tai sovitin kappale. Ja sitten jos sulla on pikalinkkusysteemi, niin vaihdat niiden tilalle vaan tästä paitsi sen akselin, niin myöskin nämä oikeanlaiset sovitteet. Pakkana tulee 11.28, 11-lehtinen pakka, mutta tämmöisellä soviterenkaalla voit sitten tarvittaessa pistää 8, 9 tai 10 lehtisen pakan. Tälle Shimano HG-paparatallehan löytyy myös 12 pakkaa, mutta jos 12 SRAMia meinaa käyttää tai kampanjaloa ylipäätään, niin sitä tietysti pitää vaihtaa vapaarataskin. Oikeastaan ainoa tämmöinen tenkkapou tuli tuossa asennuksessa niin vaihteiden kanssa. Eli toi rataspakka asuu millin ulompana kuin ton pyörän oma rataspakka suhteessa runkoon. Ja jos se olisi toisinpäin, niin siihen on niin kuin varauduttu. Tässä tämän paketin mukana tulee tämmöisiä säätöprikkoja, jotka sä voit laittaa tonne tavallaan ton akselin pään ja pakan väliin, jotta sä saat säädettyä sitä pakan kohtaa, millä kohtaa se on niin kuin haarukassa versus vaihtaja. Mutta toisen suuntaanhan tämä konsti ei käy, koska siellä ei lähtökohtaisesti ole yhtäkään prikkaa siellä alla, eli mä en saa sieltä pois mitään, vaan mä jouduin niin kuin ton DI2 säätämään pieleen käytännössä siitä, mitä se on tuossa mun omassa pyörässä. Eli sitten kun mä laitan tähän takaisin ton pyörän oman kiekon ja lähdetään ajamaan maantielle, niin mun täytyy säätää vaihteet uudestaan. Tämä oli ainoa tämmöinen negatiivinen juttu tässä. Paketissahan tulee mukana myöskin toi USB-johto ja Antplussa ikään kuin se vastaanotin. Esimerkiksi jos mä sykkeitä haluan tuohon tietokoneelle mukaan, niin sitten mä joutuisin käyttämään tätä, koska mulla ei ole Bluetoothia sykevyötä. Toi yksikkö sinänsä juttelee kumpaakin Antplussaa ja Bluetoothia, ja Bluetooth on kyllä varmempi ja heti löysi, kun pistit Swiftin päälle tuohon tietokoneeseen, niin kaikki datat löytyi kyllä heti, yhteys syntyi, samoin kuin Roviin. Eli ei siinä ole kyllä sinänsä mitään epäselvää. Tähän toimii myöskin ilman sähkösyöttöä tietyn rajoituksiin, mikä on aika hauska ominaisuus. Eli esimerkiksi juuri nuo yhteydet, niin niitä se ei pysty muodostamaan ennen kuin se saa sähköä siitä, että sä poljet. Eli ne tulee vähän viiveellä mukaan. Samoin sitten niin kuin jäähdytys ei pelaa ihan niin tehokkaasti kuin sähkön kanssa, koska silloin sieltä jää niin kuin sähköinen tuuletin pois pelistä. Se on vaan se pyörimisen tuottama ilmavirta, jolla se jäähdyttää. Eli jos oikein niin kuin runnoo ylämäkeä isolla tehoilla, niin kannattaa pistää töpseliin kiinni, mutta ilmankin on siis mahdollista polkea. Tämän laitteen tyyppiarvothan on varsin hurjat, eli tämä pystyy simuloimaan 27% nousua, mikä on jo aika hurja, ja pistää hanttiin 2800 wattin teholla, joka nyt riittää meille useimmille. Vääntöä löytyy 110 Nm tuosta vastusmoottorista, eli tästä se edellinen malli, eli T2, pystyy simuloimaan vain 15% mäkeä 2200 wattin teholla ja 60 Nm väännöllä. Eli aika iso hyppäys on tehty tähän, ja ennen kaikkea toi vauhtipyörän massa ja sen läpimitta ja sen jäähdytys on niin kuin ne, mikä tässä on jouduttu sitten kiinnittää huomioon, jotta se pystyy tämmöisiä tehoja käsittelemään. Useimmat kilpailijoistahan on niin kuin arvoltaan jossain näiden kahden mallin välimaastossa, eli kyllä tämä on aika lailla niin kuin kärjessä, jos hakee semmoista top-suorituskykyä.
Yksi aika jännä ominaisuus, minkä tämä osaa tehdä, on vasen oikea balanssi. Eli siis kuinka paljon sun tehot tulee vasemmasta ja oikeasta jalasta, mikä on niiden tasapaino. Ja sikäli hauska, kun ajattelee, kuinka se liittyy tuohon pyörään, niin eihän te tiedä niin mun polkemistani mitään. Paitsi tuolla tuon kopan vasemmalla puolella on tuommoinen pieni ikkuna, jossa ymmärtääkseni infrapuna-sensori katsoo, että koska mun kantapää heilahtaa siitä ohitte. Ja jos mä oikein ymmärrän, niin siitä se päättelee tämän, että kumpi jalka on milloinkin töissä. Se käyttöönottoprosessi on oikeasti näin yksinkertainen, että ei siinä tarvitse sitten muuta kuin pistää virra päälle ja ruveta polkeen kaikki yhteydet ja esimerkiksi kalibroi itsensä. Mitään lähiverkko-ominaisuuksiahan tässä ei ole, mutta sen sijaan tuossa kännykkäappissa on muutamia asetuksia, joita tälle voi tehdä. Esimerkiksi tuo inertia, miten se tuntuu, niin sitä pystyy täällä kännykkäappissa säätelemään. Ja se on ehkä yksi parhaista ominaisuuksista mun mielestä tässä. Paras, mitä olen kokeillut, niin tämä alamäkisimulaatio, se tosiaan on aidon tuntunen. Ja se oli muuten yksi niistä ominaisuuksista kanssa, joka vaatii sitten tuon ulkoisen virtalähteen luonnollisesti, koska milläpä se muuten sitä pyörittäisi kuin sen sähkömoottorin voimalla. Mutta erittäin luonnikas niin kun ajaa, paitsi ne alamäet myös ylämäet, niin toimii hyvinkin loogisesti ja niin kuin luonnollisen oloisesti tavallaan se vaste, mikä siitä tulee. Ainoa, mikä niin tuossa on pari piikkiä pienempi toi takapakan ison ratas verrattuna mun omaan pyörääni, niin aika äkkiä se loppuu kesken, mutta se nyt toki ei ole trainerin vika, vaan enempikin miehen heikkoutta, varsinkin kun tuo virtuaalimaailmassa tuntuu olla vähän impotin isoja mäkiä, mutta yksi mikä tässä nyt tietysti on, tämähän on kauhean tämärä ajaa, siis niin kuin on tukeva, mutta niin kuin kaikki tämän sortin trainerit, niin ne on sitten oikeasti naulattu tuohon lattiaan, eli se ei niin kuin elä yhtään sun allas. Okei, jotkin valmistajat on sitten rakentanut niin kuin tämmöisiä lisäpalikoita, millä saa eloa siihen traineriin. Sittenhän on tietysti nämä kaikki rocker plate-systeemit sun muut, millä tämä koko systeemi saadaan niin kuin elämään alla vähän siihen tapaan, kun pyörä elää sun alla silloin, kun sä ajat. Eli tällainen ajohan on varsin rankkaa sitten tuolla niin kuin pyörän rungolle ja takakolmiolle, minkä takia esimerkiksi sesoviltaan ajoa ei suositella, ellei ole jotain tämmöistä joustomekanismia siinä mukaan. Toi trainerin alusmatto, mikä tässä tulee mukana, niin ei mun mielestä kauheasti siihen elämiseen auta. Ehkä se nyt semmoiseen juuri niin kuin rakenteiden rasitukseen voi niitä pienentää, että värinät sun muut ei tule kaikki läpitte, mutta ei se niin kuin kuskille juurikaan tunnu. Muutenhan toi on niin kuin miellyttävä ja pehmonen, vähän liiankin pehmonen, eli tuossa kun jos sitä astuu klossikengällä vähän pyörähtää tuossa matolla, niin heti näytti tuommoinen jälki tulevan tuohon maton pintaan, eli ei se kauheasti kulutusta kestä, mutta auttaa juuri siihen, ettei niin kuin esimerkiksi meteli johda rakenteita pitkin sitten talon muihin huoneisiin. Melutasoltaanhan tämä sinänsä on varsin niin kuin maltillinen, että mä mittasin tuosta pöydän päältä noin metri päästä tuosta trainerista, niin oli 450 desibeliä. Siinä oli sitten jo kaikki nämä jäähdytyspuhaltimet ja kaikki muukin päällä, eli se ei ole kyllä millään lailla ongelma tuo melu. Mutta ihan mielenkiintoinen laite ja kilpailukykyisesti hinnoiteltu, jos ajattelee näillä ominaisuuksilla, niin tonnin hintaluokkaa, niin kyllä pistää harkitteen. Jos itse rupesit harkitteen, niin tuossa videon kuvaustestissä on affiliate-linkki, jota kautta kun tilaat, niin samalla tuet sitten Velogin toimintaa. Ja kun käytät osaskorissa alekoodia, niin saat vielä tämän T3 hinnasta parisataa pois. Kiitos kun katselit tämän videon ja pistä vaikka kommentteihin, että onko sisäpyöräily kova juttu vai pyöräilläänkö aina ulkona. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Niin, morjes. Tänään saatiin studiokärpä.